tosiaan, tosiaan sitten Ainomin ajat muuttuvat. Nyt sitten viime lähtö. Ahopelto, Takala. Takalan hyvä kärkimiina ja sitten Kiekkonen maalle. Harju on hakkaamassa, nyt on paikka ja Ahopelto iskee ottelun. 1-0 syöttöpisteet tosta todennäköisesti Harjulle ja Takalalle, jotka siellä maalineessa hakkasivat. Ja lopulta viimeinen mies on tässä. Se on Erik Ahopelto tollasilla tyylikkäillä, tyylikkäillä hokipensseleillä haistelee ton tilanteen ja iskee kiekon maaliin. Tässä näin. Aivan vapaaksi on jäänyt sieltä takatolpalle Herveksenään varakapteeni ja näin. Kiekko maaliin. Kotijoukkue 1-0 johto. Korva Juvonen vetelee sinne pakkipakkeja ja sitten kovaa kyytiä kohti sappoaluetta. Herralla taistelee, että tulee Nevasaari. Nevasaari lähtee aika uvelastikin yrittämään vielä siinä tuollaisella rystykäännöllä. Pienestä kulmasta laukaus kakkoskiekko Herralalle. Ja onneksi olkoon Miika Herrala, se on uran ensimmäinen piste aikuisissa. Se on myös sitten samalla heti maali, turhaa sitä syöttöjä keräilemään. Miika Herrala iskee siinä uransa ensimmäisen mestismaalin ja yleensäkin maalin edustustasolla. Hakekaa hyvät miehet se kiekko tarteen, kun 9. mestisottelussa Herralla se ensimmäinen maali. Ja hyvin on hereillä siinä Herralla ja tulee noin ja painaa kiekon sisään. Ja sieltä se kiekko haettikin. Arttu Lausiemi ottaa sen heti talteen. Onneksi olkoon Miika Herralla. Näitä on aina kiva näitä hetkiä olla todistamassa. Luskerin. Sitten lähtee taas Grönblom, jolla on kyllä ollut hieno alku mestiksessä takapat ja reboundia. Tulee siihen edustalle, mutta siinä ei jatka ja ole. Kuivisto tulee laukun, on kaunis maali siellä. Kuivisto vaan on Mutikainen, Kuivisto sen syöttää. Mutta onpa kaunis maali siinä Matias Mutikaiselta, joka tulee väkisin siihen B-pisteen. Sisäkaarelle. Tässä oli Kuivisto, joka kääntää sen Mutikaiselle. Mutikainen pieni haastaja, noin kun painaa. Oi että on kaunis maali ja siitä tosiaan sitten vierasjoukkue maalin päähän, kun Matias Mutikainen iskee kauden 4. maalinsa. Todella hieno maali. Takala ja Ahopelo ottaa ihan hyvän peiton sinne päälle. Lopulta Saksa kuitenkin Hermes alueelle pääsee, mutta kyllä loppuu kesken ja sitten kääntää Hermes 2-1. Ahopelto Takalalle, joka kaatuu, ei tule jäähyä, ei kuulukaan tulla ja sitten aukeaa linjalla läpi ja toiseen päähän. Nyt mennään kyllä aivan hirmuista vauhtia ja kiekko lopulta maaliin. Kiekko lopulta maaliin ja loistavaa, loistavien tilanteiden jälkeen päästään toiseen lopulta. Miiro linjalla kauden 4. maalilla tasoittaa tämän ottelun. Siinä tulee Meisaarelta, mutta se menee Meisaaren kautta sitten maaliin. Eli Meisaarelle tulee ihan hyvä puolustus siinä, mutta lopulta Meisaaren kautta sitten kiekko maaliin. Ja ei tätä nyt siellä tuomaristo emesti keskustelee, kun nyt pitää lähteä katselemaan jostain. Teiltä ei kyllä mistään tarvitse katselemaan lähteä, se on selvä asia. Kiekko maalissa ja ottelu on tilanteessa 2-2. Hyvä viihdyttävä jääkiekko-ottelu on kyllä tänään Kokkolassa nähty, jossa hyvä flow oli. On ollut 2 ensimmäistä erää. Kupiainen laukko, se jää sinne maskiin, siellä on kova paine siellä Hermes maalille ja lopulta kiekko myös sitten maaliin. Onko se näin, että sen kiekko sitten Joona Lankinen ja sitä lopulta pääsee hakkaamaan sisään? Hermes ei saa purettua tätä tilannetta ja vähän on taas epäselvä tilanne. Ja onko se nyt sitten Lankinen? Kyllä se on. Se on Joona Lankinen, joka iskee kauden 3. maalinsa ja ensimmäistä kertaa tässä ottelussa vierasjoukkue Sapko johtoon on lukemin 3-2. Ja juuri kun tässä vähän mietittiin, että kumpi joukkue sen ottaa sen 3. erän herruuden tässä alkuun, niin Sapko nyt ainakin näyttää sitten. Vitulainen hyvä levitys Rauvolalle. Rauvola ei lähde laukomaan. Rauvola on vielä kiekossa. Jättö siihen viereen. Kupiainen laukku ja sinne uppoaa. Siinä on tasan tarkkaan noin pari senttiä tilaa. Ja sinne sen Kupiainen myös takapesään painaa. Ottelun tilanteeksi 4-2. Ja tässä 3. erässä Sapko on nyt näyttänyt sen, että pisteet on lähdössä kovaa kyytiä kohti Savonlinnaa. Ei Hermeksellä ole ollut mitään palaa vielä tässä 3. erässä, kun 4:45 on pelattu, niin Sapko on kyllä pystynyt luomaan ne vaarallisemmat paikat ja laadukkaammat tilanteet. Kovasta maskista tulee ja tarkkaa Kupiaisen laukaus sisään. Taitaa nyt olla sitten mieltämäkin herran jo tehoissa 3+10 tälle kaudelle. Eli Ivanen Juvonen roikuttaa sitä kohti päätyä.
sitten siellä uransa ensimmäisen menestyspisteen tässä on sitten Pynnönen. Saako toisen pisteen? Kyllä! Loistava uransa ensimmäisen pisteen tässä ottelussa tehnyt. Tommi Pynnönen syöttää sitten kakkossyöttö vielä tähän maaliin. Mies on ilmiliekeissä ja siinä tosiaan tämä ottelu ratkaistaan sitten lopullisesti. Kun Kari Kapanen tekee muuten tyhjiin tässä, samoin kuin viime ottelussa Hermestä vastaan. Niin Kari Kapasella 2 maalia tyhjiin Hermestä vastaan tällä kaudella niin Savonlinnassa nyt kuin Kokkolassakin. Ottelutilanteeseen 5-2. Hyvää yötä, Hermes. Viimeinen sammuttaa valot. Tommi Pynnösen tänään toinen syöttö, 0+2 tosiaan. No, mukavia juttuja Herolalle, myös ensimmäinen maali tänään Pynnöselle, ensimmäiset pisteet. Heti 2 kappaletta, sieltä tulee Jääskeläinen sitten. Joo, tekee uran ensimmäisen mestismaalinsa, ei tuuleta. Aika cooli, kaveria lisää ensikertalaisia taululle, kun siinä Hermeksen Joel Jääskeläinen tekee uransa ensimmäisen mestismaalinsa. Ja taas kerran kiekkoja talteen, se on toinen ensimmäinen maali tässä. Ja vielä kun nuo Pynnösen pari syöttöä siellä Herralla kääntää, Herralle muuten tästä uran ensimmäinen syöttö. Eli tämä oli oikein ensikertalaisten maali, tämä Hermes osuma tuohon enää loppuun. Eli Herralle siinä uran ensimmäinen syöttö ja Jääskeläinen uran ensimmäinen maali. Se nyt ei hirveästi lämmitä Hermestä pisteiden valossa.